Joo. Hei Topi, sit lähdet kävelee tänne niin. Sit voit lähteä kävelee tältä zoomilla. Muistatko sen paikan missä oot? Tältä zoomilla lähdet kävelee. Joo, sille ylös. No joo. Noin, nyt me laitan älä vielä lähde kävelemään, me laitan ykköszoomin. Tai kakkoszoomin. Nyt voit lähteä kävelee tänne päin. Kameraa kohti vaan. Kävelet vaan ihan kohti kameraa. Anna tulla vaan kohti kameraa vaan. Tule vaan. Ja hyvä toi äärellä. Joo. Kato. No niin. Ei vittu. Tää oli varmaan vansatti. Ei vittu. Pakko kuvaa. Ei vittu. Ei jumalauta. Oho. Oho.